haaron välistä ja painaa yhdellä kädellä melkoisen donkin toisen päähän, kun Maurice Creek toisessa päässä ottaa floatterin siitä. Jordan Richards ja Ortiz. Kelok tuo vielä pauhienton jälkeen pallon toiseen päähän, syöttää sen Creekille ja Creek siinä pienen poppupallon jälkeen jää kaadennut Brownille. Brown lähtee keskustaan, tavoittelee Hawkinsia ja siihen Creek väliin. Creek tavaa Kellokille, Kellok takas Creekille, Creek korille ja Creek nostaa siitä heiton ja laittaa kulmasta varmasti kolmosen sisään. Kun Creek jo toisessa päässä jää kaarenuppiin jälleen vapaasti, Creek ottaa kolmosen ja Hawkinsille ja Hawkins tulee sieltä trailerilla ja painaa voimalla koriin. Pallon korin läpi kahden pisteen arvoisesti, kun Maurice Creek ajaa jo toisen päähän, ottaa Jonesin edestä työtä heiton, vaihtaa Richards huolemaan hänen tilalleen Vientola, kun kello pelaa Creekille, Creek nostaa siitä. Vastapallo kolmonen ja Maurice Creek, kolmas pinnan peli tasa. Auttava Kouvolan Sanomien tähtitoimittaja Juuso Vesala oli sellaisen tilaston poiminut, että James Keenillä 33 pisteen heittoi yritystä, josta 4 sisään tässä viime aikojen peleissä. Maurice Creek, Brandon. Kulmassa vapaana Wade Bernard. Pikkasen parempi heitto, vaikka sama lopputulos. Richard levypalloon. Ortiz. Tää on tarjolla. Sieltä löytyy Maurice Creek ja vaikeasta asennosta.
3 minuuttia. Kohti joka. Täyttää lauantaina vuosia. Tonnistuja ei lähde sen paljon syöntö merkittäjä, että herää tuon hienon suorituksen ansiosta. Seppälä huolella on varsin hyvin toisiaan lukevat tutkaparit. Greek vetää 3 pinnaa paikkaa. Ortis 6 pinnaa ja Turja 6 pistettä. Kellot valmiiksi. Greek vetää nopeasti. Tuolla Turja nopeasti etukentälle. Peltotakaa vapaa heittopaikka, mutta ei 3 pinnaa heittoa käytä. Sitten menee Greenkorille. Löytyy Bradley, joka vetää todella kaukaa 3 pinnaa heittoa. Heittoranta tuo meneekin pitkällä. Hyvin puolustuslehtorissa puolustuneen rauhoittaa Turjan kautta. Sille toinen syöttäjä Bradville 18 pinnaa Greek 3 pistettä. Heittopelinsä ja muutoinkin pelinsä kanssa hieman toivomisen varaa, niin sanotaan välipäivästä lähtien kotikentällä O'Brienille levypallotilanteessa toinen henkilökohtainen virhe, vasta toinen virhe Korihaille. Tällä jaksolla Lapuolla ei vielä yhtään virhettä. Ehkä sekin kertoo jotain tämän ottelun aggressiivisuustasosta tällä hetkellä. Plakkariin. Sulla olisi olla jo 6 pistettä, joten piste keskiarvo on jo ylitetty Sulosen osalta. Ottamatta ensimmäisestä mahdollisuudesta ja näin saa helpon noston aikaiseksi. Ville Turja. Peltokangas. Greek. Greekin 3. Kaukaa kuin mikä. Ja O'Brien. Pallon ja kello. Sekä hyökkäys aika kello että pelikello käyvät suunnilleen samaa tahtia. Pari sekuntia siellä taitaa olla peliaikaa jäljellä, että aika tarkasti kannattaa Kobrien nyt sitten kuluttaa tämä ja tuloksekaan päättää tämä viimeinen hyökkäys. Greek siellä säätää, lähtee hakemaan. Miestä rikotaan. Turja ohjeistaa omaa joukkuetta ja Kilpinen
kattelee tarkasti turjaa silmiin, että mitä se mies aio tehdä. Sen verran Irvinen tarkasti ottaa, että vaihdetaan pallo Viertolalle ja Kriik ottaa heiton ja tänään, mutta mies siinä nyt sitten meinaa kuitata ja Manikvelt siinä ajattelee, että pannaan nyt oikein rauhoittua alas tuo pallo ja Palmille. Lehto löytyy kulmasta, Lehto heittää nopeaa Jennings levypallossa. Kriik, joka on tänään ollut todella vaisu, tuo palloa ylös, ottaa siinä heiton ja toivotaan, että tämä Turja menee vaihtoon ja Viertola mukaan peliin. Nopeasti heittopaikka Kriikille ja Kriik ottaa kaksi pistettä puolta Lehdolle ja nyt sitten Kilpiselle täältä kolmosen heittopaikka, kun kello alkaa olemaan niin kuin käsitelty ja näin hyökkäyssuunta vaihtuu. Kriik kylmää suukkua kopprien niskaan. Kriik rauhoittaa. Osku Heinonen on tarkkaavaisena siinä, että minkälaisen ratkaisun meidän tehdä. Kopra sisään heitolla jatketaan. Molemmilla joukkueilla 4 joukkuevirhettä tällä hetkellä. Ja Kriik lähtee ajamaan kohti koria ja näin tekee kuin tekeekin. Lehto katsoo silmä kovana siinä, että mitä Kruun tekee ja Kruun lähtee ajamaan. Työntää siinä vähän kädelläkin Lehtoa, mutta sieltä löytyy Jenningsin toimi. Ei se nyt aivan käy, että häneltä otetaan, ottaa sitten takaisin itselleen ja nyt on puntit tasan sitten Kriikin suhteen tässä, että kerran mies menettää ja kerran riistää. Annetaan pojalle anteeksi tuo menetys. Kruune ahdistetaan siellä sitten kunnolla ja näin Kriik siellä sitten Koprien sisään heitolla. Näin. Levypallon. Ortis Kriik. Kriik lähtee kiertämään ja pyrkii ajamaan koriin ja tähän niin ei vieläkään saada koria, mutta tuota hyvin siellä kotijoukkue puolustaa. Kruune. Kruune antaa Ortisille pallon. Klumpneen. Ja sitten Kriik ja kolme pistettä. Lähtee käynnistämään perjantai-illan ensimmäistä hyökkäystään. Kotiu siis alla. Vallan mainio vieras voitto Kouvolasta. Aina paikasta paikasta. Siinä Joensuu menetti 2 pistettä. Kriik, 2 pistettä. Vastustajan, oman joukkuekaverin jälkeinen turhautumisläpsäisy hyökkäyspäässä. Pits vapaa-heitoissa. 1 piste ja 10-16 tilanteessa Peltokangas. Sitten Jenningsille, Jennings Kriikille. Kriikille avautuu 3. paikka ja hyvä päätyräjäpeli. Vierasjoukkueen katajana paras pistemies oli Alex Murphy 8 pisteellään. Kriik saa väylän korille ja onnistuu saamaan sieltä 2 vapaa. Williamsille ominainen heitto tuo, sillä jo ainakin 2 kertaa tänään samainen liike on nähty. Ensimmäinen meni ohi tällä kertaa sisään. Ortizin hyvä syöttö Kriikille. Siirtää katajan jo 3 pisteen karkumatkalle. Tim Kruune. Jennings. Kriik. Saa siitä. Sen verran hieno laji kyseessä. Ja sen verran hieno ottelu tässä meneillään. Jussi Turja korille. Loistava syöttö Maurice Kriikille. Kriikin 3. sisään. Tästä hyökkäyksestä Koppien on kori tehtävä, mikäli he vielä mielivät voitosta pelata. Hirvoselta pallo kiertoo Kaarelle. Sinclair lähtee ympäriin. Hyvin pystyy Kriik tämän haastamaan. Hirvon Ortiz. Toinen suuntaan Kriik vastaan Hirvonen. Siellä kurja jää odottamaan passia. Sitä ei kuitenkaan voisi Kriik tarjoa.
Kekkonen ohittaa Jenningsin heittämällä, mutta sen jälkeen loppuu vähän keinot kesken ja Jennings nappaa komean torjunnan. Jennings on riittävä pelote korin alla loppaamiseen ja tuottikin uuden ulottuvuuden tuon korin alla. Nyt alkaa Gibsonin korin alta ja Gibson pistää pallon puksiin. Nyt saatiin Öli päässyt ja todella helppo rullaukseen. Esimerkkiä hakee lennutalon Thomas Kittorin edestä, sen jälkeen Maurice Greek vapaa kolmonen ja se on säkissä. Syötössä Stem vastaa ilmasta pallon siinä karata, mutta Jennisille heittoon on määrittävä. Jennis laittaa sen ilmoille, siitä lennutalon Skinille, Skin ottaa osuman päähän ja siitä Gibson pallo toimittaa. Hyvin saa siihen Stephen Kuhn kättä väliin, toki Lapuolamaan tuosta kenttää. Greek, Thomas Gibson torjuu, mutta tekee sen rikollisin keinoin. Gibson poraa, ei ensimmäisellä ja hyvin sulkee Terrence Jennings Gibsonin pois kentäpallosta. Horse Green. Oma heitto, Gibsonin kättä vastaan ja pankin kautta tupan. Tähän levypalloon Kouvot tulee vauhdilla toiseen suuntaan. Blue läppää sieltä James Singerin kainalosta pallon pois. Ortiz. Toisella puolella Green. Green rauhoittaa. Maalattu alueelle, James Keen mukana, ei auta, Maurice Greene, 2-5. Gibson vasemmalla kädellä, 2-5. Alle 1.5 minuuttia jäljellä, on tulla johto 6-5. Eli on vielä aivan auki. Mä käyttää hyökkäyskeen, on aivan loppu, mutta menikin on mahdollisimman pitkään, ja Maurice Greene. Se oli Wayne Renardilta todella kova korotus. Ero 5, Kouvot tuplaa. Green vastaa Skiin. Skiin rikkoo ja siitä epäurheilijamainen virhe. 5 pistettä, kaikki Katajan pisteet täällä kasvattaja seuraavassa kotisalissa. Green! Näppäin jää ja Seppälällä vapaa kolmonen. Tällä kertaa ohi. Kriikillä vapaa väylä korille ja tuosta Saarikoski Travelsin lokolta asti tuo kolmonen tupiin. Juuri nyt hieman hävettää, että Alex Murphyn yhtä ohiheittaa lähdin hieman purevat kipeiten. Kriik taistelee. Rautoihin eikä mene kylään sinne. Täällä ohi ja nostaa 2 pistettä lisää kotijoukkueelle. Turja työn palaa ylös. Sieltä kankas. Ortiz. Ei pääse pelaamaan palaa Turjalle. Nyt löytää kuitenkin ne Kriikin. Kriik kokeilee metrikaaren takaa ja onnistuu. Tomas onnistuu. Siinä olisi kyllä Edwinillä ollut tilaa myöskin heittää. Edwin on itse 37% heittää kaaren takaa, niin kyllä on vapaa. Kannattaisi erittäin käyttää Ortiz. Pelaa korinalle Kriikille ja Kriik oikealla kädellä. Heittää Viertolaa. Pelaa korinalle Jenningsille, nyt sipsukka pallon, Greek rokottaa heti. Pallo jää loppujen lopuksi Hortonille ja Horton pääsee jo toistamiseen lyhyen ajan sisällä.
hyökkäys päälevypallon jälkeen rokottamaan virsjoukkuetta. Ja näyttää mitä pelataan. Pallo Kriikille, Tomas puolustaa häntä. Sieltä vaan päädyn kautta Kriik. Kättä vastaan, kolmen pisteen yritys, ei mikäänlaista syöttelyä tai liikettä niin pallollisella kuin pallottomilla hyökkäjillä, niin ei tulo hyökkäys päälle pallossa. Mutta taas kerran Ilminen tuon palloskriinin jälkeen onnistuu kaksi puolustajaa ohittamaan, saamaan sen edun ja monistamaan. Gobrienne sisään heitolla jatketaan. Talentrannan Jenningsin screenin avulla. Jennings korin alle Kriikille ja Kriik. Ja nyt jäljuu. Päästää totta kai Jennings toiseen päähän kiire valkopaidolla. Pallo Kriikillä, Kriik kokeilee karttakaan ja onnistuu. Hyvänä oikein mukavasti. Kreen ohittaa herralaan. Heittää, ei osu. Pallo suoraan Kriikin käsiin ja Kriik pääsee korin tekemään. Ei juhannena. Joo, ehkä vähän yllätys jopa, että lähti sinne korille asti menemään, mutta erittäin hyvän näköiset liikkeet ja hieno viimeistys. Jussi Tuuri ja pallon kanssa pelasi Kriikille. Kriik lähtee kakkoseen ja... Ei ainakaan kaikki tarttunut mukaan sieltä. Toki pelaa itselleen hienosti paikkoja, mutta ei pystynyt tällä hetkellä viimeistelemään. Hokki saattaa molemmat vaparit sisään ja taas ottaa tilanteen 11-11, kun Maurice Kriik... Ja siitä Jonesin helppo työnnostaa kaksi pinnaa. Maurice Kriik lähtee kolmoseen toiseen päähän ja kuitenkin Jonesin jalasta yli ja näin lapuapallolla jatketaan samalla lapua. Vaihtaa huilamaan. Se käsi ja kukkari nostaa siitä itselleen päivän avauspisteen. Jennings pallon kanssa pelasi Kriikille. Niitä käännyt pussiin. Ja toisaalta Vilpas taas on hyvänä parantanut puolustustaan. Carberry tavoittelee luosmaata siihen kuitenkin peltokangas väliin. Kriik toiseen päähän. Kriikille tekee viertola screen ja Kriik lähtee kovaan kolmoseen. Laittaa varmasti toisen vapaaheiton myöskin sisään. Viertola pelaa Jussi Turjalle. Jussi Turja Kriikille. Kriik lähtee kairaamaan tietään korille ja ottaa Blomgren sitä säätyrajaa avaamaan, pelaa Kriikille. Kriik ottaa siitä heti näppärän näköisen työn. Syöttää. Nokian avaus tänään. Hammond, Skaamo, Patila, Lapovic, Selvi. Tilanne tasoittuu 83. Ja kontra syökkää Free Turja. Ne olisi ollut tilaa vähän kauempaa kokeilla. Miksi vaikea yritys syökkää Turja? Mitä torjuu? Vain 5 pistettä. Kuitenkin. Loistava pokki ja kolmonen ja sisään. Askel Rike. Päävalmentaja Ville Tuominen siinä näytti, että anna Daniel mennä. Oma ratkaisu. Tai joka tapauksessa tilaa korin alla. Manu Peltokankaan kolmonen. Ei sisään. Jussi Turjan hyökkäys levy. Hieno syöttö korinalle, voi osata riistää pallon Maurice Kriik. Hieno posta Kriikiltä. Kriik ajaa korille ja tämmössä rikkoo numero 14 jo. Ja eroa ei näy, jos pisteet syöttää. Kriikille, niin Kriik ja Ortis-Kosotio viikolla.
tuossa kuitenkin oman kaluun. Nouten. Ja Aleksin korille pallossa. Kavuun samalla tilanne se rikkoo 108 John Presley. John Presley. Kovalla
sykkeenä tulee nyt. Vieras joukkue päätti. Järvi siinä pääsi ottamaan liikkuvat taakse ja varmaan jälkeen mies tekee. Ja vielä sitten jää pikkusen syöllyttää Kopra. Woodhouse Club pelivälineen yli puolen kenttän ja antaa Rinkille. Rink lähtee ajamaan tuonne korille ja miestä siellä joutaa. Ei taito sekuntia ehkä koskemaan palloa ja ottaa sen heti korin kanssa sisään. Woodhouselle siinä sitten ja sitten mennään ja sieltä löytyy vapaa heitto ja mies Seniksi pakertaa siellä ja pallo sieltä kuitenkin sitten tulee Kopran kurjaa kovin kuumaksi, nimittäin mies kyllä kolmosia pistää silloin sisään aika murhaavaksi. Liikottaa sieltä heiton ja jättämässä käteen, että minä olen nyt rauhoittunut ja nyt voidaan jatkaa peliä. Turja vastassa Lehtorantaa. Lehtoranta jalan leveällä siinä odottaa, että mihinkä päin Turja on matkalla. Vaihdetaan miestä. No, Viertola on nyt sitten siellä Lehtorannan tarkkailun alla ja liikottaa kolmosen heiton ja mies pistää sen sisään. Toinen pyörien sisään. Santonen jää ylimmäksi salaisi tänne ottamaan Kopra-hyökkäystä vastaan ja näin. Woodhouse ja Ossi siinä sitten rakentelee kuviot Kauhajoelta ja siinä Kopriilta Kriik, jota tällä hetkellä Kriik löytää Orkisi. Turjan Ville. Lehtoranta pyrkii pyyhkimään siinä mölyä. Löytää Maxwellin. Joo, Peltokankaan Panu, joka pistää tuon Maxwellin siinä kebappikioskille. Ja toisessa päässä mennään sitten Rinkka. Nyt sitten ollaan tarkkana ja siellä sitten Lehtoranta vähän epäonnistuu tuossa ja Rinkkeen pääse tekemään pahoja. Woodhouse ottaa pitkän kakkosen, saa pallon takaisin itselleen. Peltokangas hypyttää, antaa Woodhouselle. Nyt olisi kannattanut kyllä tuo heittopaikka käyttää. Kello nimittäin kuluu vääjäämättömästi. Nyt on Kriikin vuoro ja Kriik pistää kolmosen sisään. Että kuinka se hänen mielestään meni. Kriik tuo palloa ylös. Ja siellä se on. Vastaansa ja Kriik saa korvelin, mutta näin rannikko löytää
Koiviston ja Koivisto kolistaa rautaa. Pallo siis Koprille ja Green tulee väellä ja voimalla. Ei onnistu. Koivisto ottaa täältä nyt sitten kolmosta ja ei uponut vieläkään. Viertola pysäyttää pelin siihen ja antaa sen Turjalle. Turja katsoo, että montako mistä tulee vastaan, ottaa vapaan olevan Zenitsin sieltä ja Zenitsin tarkoo, mikä vapaa heittopaikka oli, niin löytää sieltä sitten Riikin ja Riikin miksei vieletä. Nyt säädetään joka lailla ja Riikko viime siellä sitten miettimässä, että kyllä ne kannattaa koriin. Vapaaehto sisään siellä nyt yksi litsahdus sitten. Tuli kuitenkin tuossa kamppailussa näin olla prosenttia hiukan siitä tippunut. Woodhouse. Löytää Creek ja kyllä. 7-5, Seagulls menee johtoon. Hyvä tempo pelissä nyt oli todella tyylikäs jälleen kerran. Loistava blokki siellä korinalta. Timo Hennon ottaa vasemmalla kerjansa nostettua palloa sisään, ei onnistu. Pelataan Greek, antaa Viertolalle. Greek, Kilpinen hänessä tiukasti kiinni. Greek pääsee kuitenkin targetille ja Patchillo jatkaa hyviä otteita. Kuvattaa 2 pistettä ja Korea tasoittaa jälleen tilanteen. Greek, Viertola lähtee hyökkäämään Kilpistä vastaan. Syöttää ulos Kriikille, joka heittää kolmosen ja upottaa kolmosen. Williamsia vastaan. Syöttää Kriikille. Kriik lähtee hyppyheittoon ja naulaa Woodhouse. Lähtee hyökkäämään Williamsia vastaan. Ja heitto ohi, mutta kuka saa levypallot, sen saa Woodhouse napattua. Antaa Kriikille, joka lähtee samantien kolmoseen ja upottaa Vananringalle. Vananringan syöttöön pääsee Cobra pelurin väliin ja näin Cobra toisessa päässä vasta hyökkäyksessä. Greek menee ohi Lehtosesta ja on uusi kaupunkilaisyleisölle siis tuttu pelaaja. Pelasi viime vuonna täällä uudessa kaupungissa varsin hyvän kauden. Maurice Greek. Pacillo lähtee hyökkäämään Peltokangasta vastaan, mutta Ortiz torjuu heiton takaa kautta. Greek lähtee jälleen hyökkäämään ja taidokkaasti se oli Patchillon toinen virhe. Woodhouse lainetta vastaan lähtee hyökkäämään. Greekillä jo 17 pistettä kasassa. Greek lähtee kolmoseen ja naulaa kolmosen. Ortiz tekee Woodhouselle screenin. Woodhouse Ortizille, joka on popannut 3 pisteen viivalle, mutta tällä kertaa raudasta pallo pihalle, mutta Greek taistelee hyökkäyslevypallon. Hänen floatteri kuitenkin ohi ja jälleen pitkä levypallo Cobran haltuun. Woodhouse syöttää Greekille. Ja nyt Greek. 14 sekuntia edellä hyökkäysaikaa Cobrilla. Greek lähtee hyökkäämään laidasta. Ja jälleen korjaa.
ja pienellä apupuolustuksella saat ja... Pienellä apupuolustuksella saatiin askel virhe siihen. Niin kaikki kolme yritystä ovat päättyneet huonosti kotijoukkueen kannalta. Silleen, että pienys tulee kotijoukkueelle ja pallo tuli Kooprille. Portage. Ja vähän kolmipisteen heitto on Greek. 5 sekuntia aikaa todennäköisesti heitto lähtee. Ja jatketaan. Woodhouse näyttää tuomareille kanssa mielellään näköjään näitä virhetilanteita, mutta niin ei nyt kokenut hilke mene. Kotijoukkueen hyökkääminen, ensimmäiset kaksi hyökkäystä on ollut varsin vaatimatonta ja heittoja 3 pisteen korea. Hienoja suorituksia. Gilbertin jo. Jo vähän pidempään jatkunut heikko jakso, mutta Gilbertilta jatkuu aika vaatimaton korinteko. 2 syötöllä 3 pisteen viivan taakse siitä Koopilta aika vaatimaton puolustus ja tällä kertaa ohitte ja kotijoukkueen vastapallosta myös 3 pisteen heitto sitten Mattilan kädestä ohi ja vierasjoukkueen hyökkäykseen Greekin kolmis alkaa Hortits antamassa sisään heittoa Woodhouse. Niko Mattila vastassa. Greek, Hammonds, Kiertola, Woodhouse vastaan Gilbert, Junior ja Greekin 3. Ja sisään menneen sen kotijoukkueelle. Hammondsin 3. Tällä kertaa ohi ja Greekin levypallo ja tullaan toiseen päähän ja oletettavaa, että 3. lähtee. Näin kävi, näin on. Kutti hienosti palloa. Nyt oli mallikas hyökkäys 8-8-7-1. Hammonds jatkaa erinomaista peliä. Mutta hyvä palloliike oli myös Timo Mattila. Kotijoukkueen kannalta. Näin. Sitten 2. Ja ollut ottelun lopussa penkillä. Joku syy tässä kautta tuomisella on. Sitten sekuntia Mattilan vapariviivalle. 95-90 Greek. Alanen. Oh.
puolustamisessa ja pitää huolen, että Williams ei pahan tekoon pääse. Niin, palaan tuohon vielä tuohon kolmosen heittoprosenttiin, eli korjailla 12 yritystä ja 2 sisään ja kotijoukkueella 8 yritystä 1 sisään, vaikka siinä aika usea heitto kolmosen kaaren lähettävyyttä lähti. Korihaito oli selvästi parempi samoin kuin sitten jonkun verran paremmin myös tuolla hyökkäystelyn päässä. Ja nehän on arvokkaita sitten aina nuo hyökkäystelyn pallot. Siinä saadaan nopea hyökkäys. Sitten lyödä palloa Korihaiden jalkojen kautta pihalle, mutta ei onnistu. Ja toisessa päässä jo heitellään kolmosta. Nyt mennään vauhdikkaasti taas päästä päähän. Woodhouse pyörii siinä akselinsa ympäri ja löytää Turja Kriikille. Kriik näyttää merkin ja lähtee rakentamaan. Hakee sieltä oman ratkaisua. Ja näin Andringolle molemmat vapaaheitot sisään. Ja sitten Koprien vuoro kokeilla. Kriik pääsee. Lähtee ajamaan sisään. Deng löytyy. Deng ottaa oman mitta kakkosen siinä onnistumatta ja näin mennään sitten toiseen päätyyn ja nyt antaa sen Kriikille takaisin. Kriik, Ortis ja Ortis ottaa kolmosen heiton ja Kriik ottaa levypallon ja kävelee tuonne kohti koria Peltokankaalle. Laitetaan siinä heittopaikkaa, Woodhouse tuo heiton ottaa, Turja käy poimimassa marjat maasta ja ottaa tuon levypallon. Nyt on sitten kädellä, mutta ei virrettä mielletty. Pallo toimitettiin pojan Sarsevitsille korin alle ja tästä 12-15. Greek ottaa 3 pisteen heiton omasta näppärästä. 12-18 Whitfield, jonka käy sitten Ortiz siellä blokkaamassa. Ja Ortiz tulee sitten Jenningsin tilalle Koprille. Woodhouse. Greek 3 pistettä sukkana siis. Erinomainen syöttö Woodhouselta sinne leikkaavalle. Juho Lehtoranta Fukuan Edwiniltä tuo syöttöä. Heippä kuitenkin oitse ja Greek levypallo. Woodhouse, Greek. Asiata nopeasti pallo palautuu Woodhousen käsiin. 10 sekuntia hyökkäysaikaa. Fukuan Edwin siellä innokkaana. Aika hyvin puolusti kyllä pojan Sarsen pallon pois ja näyttävä donkki perään. 38-43, 5 pisteen ero. Jennings. Greek ottaa 3 pistettä ja nappaa sen sisään. Edwin lähtee korille. Siinä syöttö suoraan Jussi Turjalle. Elikkä ei omille päinkään. Maurice Greek, nopea kolmo. Fukuan Edwin, mutta pallo ohitse. Nyt siitä mies pahimmassa tapauksessa kyllä ottaa itselleen vielä virheen. Maurice Greek. Allen vastaan Greek. Vähän yli sekunti on heittokellon ja pelikellon ero. Sieltä Greek ottaa todella. Greek. Se oli kyllä aika viimeisen 10 minuuttisen Peltokangas. Jussi Turi. Peltokangas. 5 sekuntia heittokellossa. Greek ottaa tuon 3 pisteen heiton ja naulaa. Greek ja Allen ja Allenilla tasapaino säilyy ja hän nostaa sitten 2 pistettä. Greek ottaa jälleen kaukaa kolmoseen ja 2 pistettä. 2,5 pelattuna viimeistä 10 minuuttista. Greek. Nyt hän menee korille sitten, kun heittouhka oli tarpeeksi sisään. Ja näin ero kasvaa 9 pisteeseen 105.
96-96. Kauniisti kyllä blokkaa Ortiz tämän. Ja Jussi Turja ottaa saman tien kolmosen ja tuo ohitse. Mutta vapaa heittää, anteeksi, levy. Ensimmäinen virhe. Kriikantamaan lavuen sisäänheittoa ja sieltä otetaan pelitekijä Woodhouse. Lehto kokeilee nyt paremmalla onnella, miten hän pystyisi tuossa puolustustehtävässä suoriutumaan. Viikottaa kolmosen sieltä ja nyt miehellä näyttää olevan tuosi. On tuota ja sinne sisään hieman kevyeksi jää miehen yritys ja Kriikin käsiin tuo pallo sieltä. Sitten ajautuu kaveri siinä kaventaa ja Kriik löytää sieltä Christopher Ortizin, mutta Ortiz ei pääse korille nostamaan. Sen verran vauhtia oli miehellä paljon ja Kriik lähtee ajamaan ja ajaa sinne korin sisään ja Osku Heinonen sillä syötöllä sieltä Osku ja näin. Mies nostaa helposti 2 pistettä. Boris Kriik ottaa kolmosen siitä ja pistää sen sisään vaihtopenkin. Drum Creek tulee hänen tilannullensa yrintäryhmään. Siinä ottaa Viertola kontaktia vähän Leidon kanssa ja Maurice Creek on ja Jenningsia vastaan lähtee heittämään, niin siinä saa olla melkoinen kaari, että tuo miehen räpylän yli tuo pallo heittää ja eipä se siitä koskaan mennyt. Maurice Creek ajaa vahvasti sinä. Tarvitsee varoa pelaamistaan. Siinä vaiheessa tätä ottelua ratkaistaan, koska se pelee toisella kentällä. Palmi siis tulee sisään ja sieltä sitten Horskriika palloa alaspäin. Ja siellä on pitkät Jenningsin kädet ja tuo peli. Onko Enon ottaa pitkän kakkosen? Ei osuta rautoihinkaan ja näin Horskriika ottaa tuo pallo. Horskriika ottaa 2 pistettä. Siitä 2 pistettä. Se ei siinä vaivautunut oikein paljon käsiä nostamaan pystyyn. Ja sen verran hankala chanssi heittoa on kyllä puolustaa. Että Jenningsillä se voisi onnistua. Sen verran miehellä on pitkät kädet ja vartaloa. Korkealla on